Paine vaan pallolle, paine vaan! Milo ylemmäs vaan. Löytyisiköhän kaikille kaveri, ketä pidetään? Emil joku liike. Emil joku liike. Selkeämpi liike. Hyvä Severi, loistavaa. Nyt täytyy pojat syöttää kovaan, pitkä nurmi. Anna vaan painetta tuu. Hyvä Tatu. Pojat! Emil vaan nopeasti pallo liikkeelle. Heti jätkät, kun pallo tulee omaan jalkaan, niin silloin se leveys. Kovalla tsempillä. Niko levitä. Ronni, muista oma paikka, sun ei tarvi... Emil vähän alemmas, tulee alemmas Emil. Tatu kanssa alemmas. Alemmas ja keskusta. Auri liike kanssa. Nyt heiski hereille. Se on hyvä, että jeesaa omi. Vilho, omat laidat leveyteen. Tatu liike. Vilho alempaa, ei sulla pysty pelastamaan. Alempaa. Väiski! Lyhyellä aukee, siellä on ihan vapaana. Älä mene sinne. Keskusta tiiviittää. Niko keskemmälle. Tatu liikuu. Seve, muista! Pystyy vaan se eka syöttö. Selän takana. Kaukailla makkaran. Vielä Miko, vielä! Seve leveyteen! Alempaa leveyteen, Väinö pelaamalla vaan. Ja ylöspäin Seve! Konsta alapuolelle tänne, Konsta sulle voi olla helppoa. Hyvä Seve! Hyvä Emil, hyvä Tatu! Emil, Tatu alemmas! Toi oikein. Minä ja Martti. Ronni mukaan hyökkää. Nyt onkin pojat haasteellinen. Tässä on juomapullo. Leveäks Ronni, oma paikka. Peltolan väliin tulee porukka. Peltola on nyt tuo valmentaja Jaakko on tuolla. Ja tuutte tän mun ja Jaakon väliin. Vielä Miko, vielä. Tätä kautta aina vai? Vielä. Ja otatte baarista juotamaan. Tää on baari. Ja hereillä hei, sitten pojat heti. Hyvä Väinö, hyvä Lauri! Lauri liike laita. Noin. Hyvä idea Miko. Vilho, tuu hetki sulle. Konsta. Heittämään vaan. Tuilla. Otto heittää, Tatu tuu ylemmäs vaan. Hyvä Konsta. Seve, muista se maalipotti, se omaa laitaa pystyy aina sekasyöt. Muuten todella loistaa. On. Otto. Hienoa Miko. Hyvä Lauri. Tatu ja Emil, mennäätkö sitten pelata vai soittaa keskenään suuta? Ruvetaan pelailee sitten. Ronni taitaa olla tonne oikein. Ajattelee samalla tavalla kuin kaikki pelit aikaisemmin. Saatko tehdä suoraan vaan? Emil, Levi laita. Levi. Rasse edelleen heti alusta. Emeli, kiinni. Tue Olavi. Emeli, karvaa. Ota Emeli, jaula! No. Pojat suut hei! Kokeile vaan Rasse. Otto. Hyvä oli!
Eemeli! Tosi hyvä. Ne jalat liikkeelle vihdoin ja viimein. Vire hereillä! Hyvä Lauri, hyvin pelattu loppuun asti. Hyvä Otto, just noin, loistavaa. Sun pitäis olla täällä. Hyvä Otto. Just noin Otto. Rasse apuun! Liikkeellä pojat Rasse laitaa. sun heitto! Hei, meidän heitto. Ei Mitu hetki suilaa. Kerkä. Tuu Emil hetki suilaa. Kato Lavi! Emil muista. Hyvä oli! Ei mene siitä! Ei saa mitään aikaa. Vessaan. Mene nopsaan. Ylös! Oi! Hieno kulmatatu. Hyvä Tatu. Pojat, miten toi on mahdollista? Sitä mä taas mietin vaan. Pallo ylöspäin! Toki se on mahdollista, kun Anna Vilo paine vaan. Anna paine, paine. Takaan Tatu. Hyvä Vilo. Hyvä Ronni, hieno veto. Nyt juokse! Ronni, tuhuilaa. Rasse auto! Vilho tuu leveyteen valmiiksi. Eemeli! Nyt on Olavi Vattu leveyteen, levi vaan. Hyvä virevaihto! Kaikki joo. Tätä kautta ja te ootte Hieno peli pojat. Baariin. Nyt mereen se menee. Hyvä. Mereen. Ei mene niin tassuun. Ja aloituksessa Eemeli, sieltä tuu tänne viivalle. Loistavaa Konstaa. Sulla on 10 metriä vähemmän matkaa juossa. Ja voit olla Olavin taikka Rasmuksen vieressä siinä viivalla. Vilho levi vaan, levi vaan. Mikko, katso oma laitavaa! Oma laitavaa! Sama Samppa! Hyvä Samuel! Lauri käänny jo. Laitaa pitkin! Hyvä ja oma pelaaja kiinni keltainen. Paina loppuun asti Niko! Hyvä Niko! Taattu etipä oma pelaaja. Konsta maalille. Laitaa pitkin, laitaa pitkin! Niko! Hyvin Tatu katoit, että keskari on ihan maalille. Ui siellä! Vilho hyökkää ja Tatu keskemmälle. Hyvä virevaihto! Keskemmälle Tatu keskemmälle ja alaspäin. Niko vähän alemmas. Hyvä oli. Jokainen ottaa juotavaa vähän. Hyvä oli. Keskemmälle Tatu keskemmälle. Se kerkeettyy sen laitaan. Vilho kans keski. Siinä on hyvä Vilho. Tila. Liikkeellä tehdään tilaa. Rasse! Ja sit paine pallolle. Nyt mä en tiedä, olisiko se tasa. Eemeli, sinne tulee! Sinne tulee! Tasa. Vielä! Pelaa! Hyvä, oli. Saat sen. Noin. Loppuun asti. Liikkeelle. Siellä! Hyvä Emil. Hyvä Rasmus, Hyvä CV. hyvä paikka. Tatu! Vaihto! Konsta. Tänne päin. Hyökkääjä. Hugo. Pitää omin Ot, kato pelaajia. maalivahti! Kato toinen puoli. Hyvä Emil. Siinä on viiva se puu. Tosi hyvä. Leveys. Hyvä Konsta, hyvä liike. Lauri ylemmäs. Hei! Pojat! Loistava avaus Emil.
Emil, Otetaan tää kulma. huomaatko kun sä tuisit astetta alemmas tossa, niin sä pääsit kaikki niin palloon. Jos sä jäät siihen 16 rajan Sebastian, kädet pois lanteet jo se menee sun ohi valmiina. aina. Ei ne ylös siitä. Ei mene! Kuunteleko sä? Emil oman maalin puolelta. Ylös! No niin. Niko! Ai maaginen takki. Sieltä takaa 15 liike. Hyvä, heitto. Eeme hakee. Älä kaverin takana. Emil, pyydäpä nyt itelle. Kannistan kanssa pelaajia, älä missään nimessä ikinä kritisoida. Joukkueen kaverit. Lauri! Siellä. Ripari sisään. Kulma. Rasse! Aja Huuko! Otto levi, tänne Niko laitaan. alemmas. Emil levi vaan. Niko alemmas, Niko. Emil levi, ei pysty syöttämään millään. Yes. En päässyt ihan. Lauri Tuula. Meijänä. Otto tulee heittää, Emil menee hyökkää. Paavo tänne. Väinö, älä Mä oon tehnyt maalimarkkina maalin viime pelissä. Väinö, teepä oma duuni hyvin. Kelpo. Otto, toinen. Ja alaspäin oma pelaa. Antti heitä, Ronni tekee liikkeen. Puolustaja Tatu. Kiinni Olavi vaan. Kiinni vaan. Hyvä. Kato laita hetki. Antti, oma paikka nopee. Hyvä. Käy heittää. Reittaa vaan. Hyvä Olavi. Pallo vaan seveen. Ei me vaihto! Ei mitään. Väinö pelaa, täällä on auki. Pelaa nyt jo. Lasse vaihto! Hyvä oli vielä. Ota hörppy nyt ja jalaa. Tule pois kentältä. Mene ottaa hörppy vettä. Tule jo. Muodosta oma paikka. Niko, alemmas. Paljon alemmas. Oma Niko! Paavo ylemmät Paavo. Muodosta käänny, pelaa. Peli on tuoli, jätkät lähemmäs palloa. Älä huutaa. Älä anno pitkää. Vedä Ronni ite. Muodosta maalille. Muodosta maalille. Olet Lauri Niko paikan tästä. Hyvä veto, Ronni. Paavo kiinni. Paavo kiinni. Niko, tuoilla. Hyvä laitaa pitkin. Suora vähän kulma. Hyvä oli. Peliä vaan pojat, hei. Omat paikat, Ronni tää laita, Korsta se toinen. Emil liiku laitaa, pystyy pelaamaan. Ja Niko, anna mennä vaan. Vielä Leolle iso käsi, hänet on valittu joukkueensa tsemppariksi. Hyvä Emil. Emil, tule alemmas, tule, Tatu alemmas. Ronni, oma laita. Muista oma paikka. Tule vielä Emil Älä askel puoli, alemmas. Ronni. Tule vaan ja keskusta puoliksi. Emil, askel alemmas ja keskusta. Hyvä Paavo! Huuko vaihto! Lippe. Olla vielä laittaa. Okei jo, nää laita. Hyvä Tatu, hyvä oli. Konsta, tuoilla. Nyt Emelikin seuraavaksi kentälle. Jalat liikkeelle. Hyvä. Väinö. Hyvä Paavo! Väinö. Opetappa Väinö, jos voit pelaa. Eikö oikein pakka? No niin, sä oot ollut hyökkäjä. Nää vaihtuu kaikki nää pelipaikat koko ajan. Loistava pallo Tatu, just noin. Emil, tuu kova siihen.
Hyvä oli, tosi hieno idea. Lippe hereillä. Kädet. Puolusta Lippe, puolusta! Hyvä Emil, hyvä taistelu. Sä tuokaa nämä kaikki tavarat. No kyllä varmaan, joo. Kyllä se käy. Kameralla tänne. Joo. Montas kassia? Hyvä Miko, hyvä tsemppi. Tuu heittää Sappa. Ave oma paikka. Aikaa pitkin, heitä jo. Hyvä. Hyvä Viilo, hieno suoritus. Kiinni vaan! Ylös vaan! Levitä Niko laita! Hyvä Väiski ja Emil Levi laittaa heti. Ja CV toinen laita. Omat paikat, Eeti Antti, oma paikka. Emil, tuu pikkasen laidepa alemmas ottis tykällä. Mikko toinen puoli. Pojat siihen keskelle tiiviin. Tämän se. Samuel menee ylös. Se pussukka. Uustaa Paavo. Hyvä Viilo, anna painepallo lisälle. Emil, kato alemmas. Vire vaihto! Hyvä pojat! Muuta kuin vettä vaan kaikille. Hyvä Emil. Hyvä CV, loistava taistelu. Lauri. Pallo menee hyökkäysalueelle. Älä jää makaa tänne alas. Sinne et sä oot mukana siellä hyökkäys. Taisteleva Otto. Loistavaa Emil, hieno taistelu. Hyvä, hieno oli. Ronni oma paikka. Otto alemmas, tuu vaan. CV, anna paine. Hyvä. Tässä on tää. Emil, ei kun Väiski. Sata maalin eestä! Syöttämällä eteenpäin. Otto täällä. Otto täällä. Ja sillä tulee se tunnari. Siellä! Hyvä Uko! Hyvä pojat! Antti tulee. Hyvä Väinö, hieno torjuntaa. Tosi hienoa. Oikein pakki. Lauri, nosta vaan sinne maaliin. Joo. Puolusta ylemmäs, meidän kulma. Miten meni meidän? Lauri maalille vaan. Ylös! Puolusta muista oma. Loistava pojat. Hieno tilanne, oli hyvä Ronni, hyvä Lauri. Ja oma paikka. CV ja Vilho nyt Levi laitoihin. Puolusta oma paikka, Lauri oma paikka. CV, tuukse tälle? Niko, jäädään siihen se tiukka neljä siihen keskelle ja sit kun pallo liikkuu, niin sit mennään. Ronni, siihen keskelle tiukka neljä. Niko vähän ylöspäin. Seuraa Rasmus! Sit kun pallo liikkuu, niin sit iskee. Hyvä oli! Tatu, onks sulla hattua siinä? Kattakaa ylös Huukovaa! On! Nyt Emil, sun pitää olla tää laidas menemät. Mene! Päättyy! Vihelletty Emeli! Vedelle! Emeli kanssa! No totta kai on ihan hyvä, niin seipaut oli. Anna paine CV vaan. Oli vaille poikella. Hyvä Severi. Kattakaa sit semmonen kuin ylös. Nyt Emil ottaa käteen. Hyvä CV, hieno oli. Emil, painottomalle puolelle. Otto alemmas. Hyvä. Anna vaan paine Emil. Lauri nyt jää selän taakse. Hyvä idea oli Severi, aivan loistava syöttö. Hyvä. Hyvä yritys Otto. Nyt samalla tavalla, sama porukalla jatketaan kokonaan vaihtoa. Hyvä. Hörpyt vettä. Kentällinen tulee ottaa nopeat hörpyt vettä vielä vastustajia ei ole kentällä, niin ihan pikaisesti.
Ihan pienet vaan. Ja omat paikat. Seve tuu vaan laitaan, just näin. Vilho toinen laita. Vilho vähän alempaan pystyy pelaamaan. Tuolta vai? Puolustaa. Älä jätä selän takia. Niska, kato Martin. Juuri näin. Yes. Vilho jos pystyy, niin pelaa siellä laita eteenpäin. Muuten pysyvä yritys. Puolustajalle se, että sieltä selän takana ei ole vastustaja. Se pitää ottaa pois. Oikein. Hyvä Ronni, sit paina. Seve. Atte Aari menee maaliin. Oikein. Hyvä Mikko. Hyvä Vilho. Hyvä Vilho. Ja jalalla vai? Hyvä yritys oli pojat. Ronni, loistava. Sillä jalomin puolella pallo. Taistellaan vakeutta, niin tulee vielä hei. Valmiina. Pitää kokeilla suoraan. Paikka tuolta oikein. Lasse alempaa tahan. Vaihtakaa Emelikaan paikkoin. Emeli menee sinne ylemmä ottaa. Ja Emil laita. Hyvä pallo Severi, loistava pallo. Anna vaan paine Emil, anna vaan. Anna vaan Emil paine. Tuu vielä Severi. Hyvä pojat. Hieno yritys Otto. Loistavaa Severi. Niko! Tuhuila! Severi, anna vaan, se on meidän vapaa potku. Emil Otto ylös. Lasse oma laita! Hyvä oli! Seve kato Emil Vilho. Nyt taas Emeli sen. Ja vastaa pallo. Hyvä. Emeli, lopeta toi loikkiminen ja me pallolla. Me tähän, me Haamo tähän Rassitilaan. Rassiko laittoo. Loistava peli Vilho. Hei. Tuu vielä Emil, tuu vielä. Paavo nyt jalat. Hyvä Seve, kun maalintakin Otto Vilho, maalintakin. Valkonen. Heti aukee. Lasse nouse ylös, tulla on pettyä jumikko. Ja Huuko laitaa pitkin. Nouse ylös. Antti levitää, kato mikä tilas on siellä. Ei mitään. Vilho kesku, ei toi Emil keskustan kautta. Hyvä Emeli pallolla. Hyvä Seve. Loistavaa Severi. Kiinni, Paavo. Hyvä Olavi. Ei meillä väännä siitä. Joo. Hyvä Otto. Tosi hyvä siinä. Oikea aikaa. Olavi juokse jo, emme heitä. Omat paikat, omat paikat. Ota kiinni, ota kiinni. Paavo, tuollaista otetaan kiinni. Hyvä Huuko. Hyvä. Hyvä Emil, hyvä Severi, hyvä Otto, hyvä Vilho, taistelua vaan. Lauri vähän lähemmäs, sullekin voi heittää. Ja Huuko on mennä. Rippari! Hyvä taistelu Otto loppuun. Hyvä.
Liike jätkät. Oi justi, kun jatkaa liikkeelle. Johtotaistelu paljon. Seuraavaksi tilanteella tulee vaihto tuonne kentälle. Joo. Tehdään silleen, että toi Samppa menee nyt hyökkääjäksi. Se menet vasempaan, se menet oikeaan, se menet vasemmaan. Otetaan taas. Kato keskelle. Vielä Huge. Hyvä Huge. Hyvä Ronni, just rohkeasti vasemmalla. Hyvä yritys Väinö. Noin. Lauri, Oi, hyvä pojat. Vaihto! Pelataan vaan. 4 minsaa pojat, taistellaan vielä. Hyvä pojat, hyvin menee. Väinö, se oli hyvä yritys, ei maha mitään. Ensi kerralla se menee. Hei! Ylöspäin sieltä! Niko! Ylöspäin! Loistavaa Severi. Hyvä, taistele vielä. Taistele vaan Otto vielä. Tuu Emil kiinni vielä. Hyvä Paavo. Hyvä Severi. Otto vähän alempaa, Emil pikkasen alempaa, niin päästä siihen palloon eteenpäin menemään. Heilutelkaa vähän sieltä, on aika rankkaa, niin heilutelkaa. Hyvä Severi. Taistele vielä. aina vaan Mikko. Hyvä. No Emil pallo on vaan mukaan. No niin. Vie Seve vaan, taistele vaan Seve. Hyvä. Loistavaa pojat, 2-3 minsaa vielä. Ronni, Tuhuila. Ronni, Tuhuila. Kun punainen viimeinen peli. Hirveet raidit. Maalia jo odotetaan. Tässä ei pikkasen alempaan suja vähän enemmän aikaa sen pallo. Tinetään jo Väinö! Rasse! Väinö! Alas toimii! Ai! Ei mitään. Ei verran. Antti lainaa kohti liike. Nyt, heitä jo Lauri. Huomioon Otto ylös vaan, taistelee vielä. Kato Emil heti. Matka on tarattanut aika hienoa maaleja. Tiedätkö mistä 2 maalia on tullut tosta kun pääsit avaukset väliin, niin tiedätkö mistä johtuu? No niin, Otto, anna painaa vai? hei. Osaat lukea sen peli, että olet oikeassa paikassa. Tiedät mihin se suunnilleen aletaan antaa sitä suunnilleen. Kerkeet reagoida. Taistele vaan Emil, vielä vaan. Sä oot peliasiassa, jos sä seisot paikallaan tunkut suoraan, niin sä et kerkeä. Ei mitään. Saatu vähän onnea. Ja Vilho laidan kautta ohi. Laidan kautta. Juuri noin, loistavaa Vilho. Taistele vielä. Hyvä Emil puolesta. Hyvä Mikko. Konsta, älä jätä tänne taakke. Mikko alemmas. Konsta kauhean maali. Konsta pääsee. Otto, laidan kautta. Ota nyt sellainen. Nousee pääkohtaan. 8 minuuttia. Hyvä yritys pojat. Hyvä Vilho, me vaan vielä. Hyvä Vilho, vielä vaan. Loistava taistelu Vilho. Hienoa. Puoli minsaa enää pojat. Nyt taistelu viimeiset hetket vielä. Hyvä Otto. Mennä Niko! Hyvä Severi. Maali vahti, hyvä Niko! Hieno vastaan.
Hyvä CV! Loistavaa! Taistellaan vielä loppuun asti, pojat! Hyvä oli Rasmus! Siinä ei vielä perä! Vire vaihto! Hyvät pojat!